Hei suomen kielen opiskelijat! Tässä videossa jatkamme sanatyyppien opiskelua pienen tarinan avulla. Tarinassa sairaanhoitaja kertoo päivästään. Videon lopussa on teksti ja 10 kysymystä. Aloitetaan. Iltapäivällä vastaanottohuoneeseen tulee potilas, joka on menossa laboratoriokokeeseen. Vastaanottohuoneeseen sanan pääsanan perusmuoto on huone. Tämä on e-loppuinen sana. Huone, huoneeseen. Sinun on hyvä osata sanasta 3 eri muotoa. Nominatiivi, huone, partitiivi, huonetta ja sanan vartalo, huonee. Huomaa siis, että e-loppuisen sanan vartalossa on 2 e:tä. Huoneen, huoneeseen, huoneessa, huoneesta, huoneella ja niin edelleen. Iltapäivällä vastaanottohuoneeseen tulee potilas, joka on menossa laboratoriokokeeseen. Laboratoriokoe. Sekin on e-sana. Koe, kokeeseen. Nominatiivi koe, partitiivi koetta, vartalo kokee. Huomioi 2 en lisäksi myös astevaihtelu. Perusmuodossa ja partitiivissa on heikko aste. Koe, koetta. Muissa muodoissa on vahva aste. Kokeen, kokeeseen, kokeessa, kokeesta, kokeella ja niin edelleen. Muita tämän sanatyypin e-sanoja ovat esimerkiksi aste, laite, lääke, lomake, oire, osoite, parveke, vaate. Mennään sitten eteenpäin. Potilas näyttää ensin henkilökortin. Kortin sanan perusmuoto on kortti ja se on i-sana. Kortti, korttia ja vartalo kortti. Huomioi, että tässä sanatyypissä perusmuoto, partitiivi ja mihin muoto ovat vahvassa asteessa. Kortti, korttia, kortin, korttiin, kortissa, kortista, kortilla ja niin edelleen. Tämän sanatyypin sanat ovat niin sanottuja uusia sanoja, ja tähän sanaryhmään tulee myös uusia sanoja lisää. Muita esimerkkejä ovat esimerkiksi bussi, insinööri, lasi, pankki, posti, taksi. Varmistan, että hän ymmärtää kaiken. Kaiken sanan perusmuoto on kaikki. Sekin on i-sana, mutta se on erilainen kuin edellinen korttisana. Tämän sanatyypin sanat ovat vanhoja sanoja. Kaikki, kaikkea, sanavartalo kaike, kaiken, kaikkeen, kaikessa, kaikesta, kaikella ja niin edelleen. Myös näissä sanoissa, kuten myös korttisanoissa, vahva aste on perusmuodossa, partitiivissa ja mihin muodossa. Kaikki, kaikkea, kaikkeen. Muissa muodoissa on heikko aste. Muita tämän sanatyypin sanoja ovat esimerkiksi hetki, lehti, järvi, kivi, pilvi,
Suomi. Seuraava sana päättyy sekin kirjaimeen i, mutta se on hieman erilainen. Pieni. Ehdimme jutella pienen hetken ja sen jälkeen ohjaan hänet laboratorioon. Pieni, pienen. Perusmuoto eli nominatiivi pieni, partitiivi on pientä, sanavartalo on piene. Pienen, pieneen, pienessä, pienestä, pienellä ja niin edelleen. Muita samankaltaisia i-sanoja ovat esimerkiksi kieli, meri, sieni, suuri, veri. Myös sana hetki on i-sana. Ehdimme jutella pienen hetken. Hetki, hetken. Katsotaan, miten se taipuu. Nominatiivi hetki, partitiivi hetkeä ja sanavartalo hetke. Hetken, hetkeen, hetkessä, hetkestä, hetkellä. Tämä sana kuuluu samaan i-sanojen ryhmään kuin aikaisempi sana kaikki. Muita sanoja ovat lehti, järvi, kivi, pilvi, Suomi. Kun opit uusia sanoja, kuten pieni ja hetki, on vaikea tietää, mihin sanatyyppiin ne kuuluvat. Sinun täytyy vain kuunnella ja lukea ja käyttää kieltä, jotta oikeat muodot tulevat vähitellen automaattisiksi. Jatketaan sitten. Ehdimme jutella pienen hetken ja sen jälkeen ohjaan hänet laboratorioon, jossa toinen hoitaja ottaa verinäytteen. Näytteen sanan perusmuoto on näyte ja se on e-sana, aivan kuten aikaisemmat sanat vastaanottohuone ja laboratoriokoe. Kerrataan vain pikaisesti e-sanojen taivutus. Näyte, näytettä, näyttee. Eli sanavartalossa on 2 e:tä. Näytteen, näytteeseen, näytteessä, näytteestä, näytteellä ja niin edelleen. Viimeistelen vielä merkinnän tietokoneella ja käyn Annen kanssa lyhyellä kahvitauolla ennen seuraavaa potilasta. Tässäkin meillä on e-sana. Tietokoneella sanan perusmuoto on tietokone. Tietokone, tietokonetta, tietokonee. Tietokoneen, tietokoneeseen, tietokoneessa, tietokoneesta, tietokoneella ja niin edelleen. Muistellaan vielä muita e-sanoja. Niitä ovat esimerkiksi aste, laite, lääke, lomake, oire, osoite, parveke, vaate. Seuraava sana on myös e-sana, mutta se on erilainen. Käyn Annen kanssa lyhyellä kahvitauolla ennen seuraavaa potilasta. Annen. Anne. Anne on e-kirjaimeen loppuva naisen nimi. Anne, Annea. Ja nyt huomaa, että sanavartalossa on vain 1 e. Anne. Annen, Anneen, Annessa, Annesta, Annelle ja niin edelleen. Muita tällaisia e-sanoja ovat esimerkiksi Nalle, Nukke, Pelle, Janne, Salme. Olen todella iloinen uudesta työstäni Suomessa.
Sanan uudesta perusmuoto on uusi. Tämä on si-loppuinen sana. Uusi, uudesta. Perusmuoto on uusi, partitiivi on uutta ja sanavartalo on uude. Uuden, uuteen, uudessa, uudesta, uudella ja niin edelleen. Huomaa astevaihtelu. Partitiivissa ja mihin muodossa on vahva aste. Uutta, uuteen. Muita uusisanan tavoin taipuvia sanoja ovat esimerkiksi kuukausi, käsi, reisi, susi, tosi, vesi, viisi, vuosi. Olen todella iloinen uudesta työstäni Suomessa. Suomi, Suomessa. Suomi on vanha i-sana ja se taipuu kuten aikaisempi sana hetki. Suomi, Suomea, Suome. Suomen, Suomeen, Suomessa, Suomesta, Suomella ja niin edelleen. Ja muistellaan vielä, minkälaisia sanoja kuuluu tähän sanaryhmään. Kaikki, lehti, järvi, kivi, pilvi, Suomi. Suomi-sana isolla kirjoitettuna on tietysti maa ja pienellä kirjoitettuna sillä tarkoitetaan kieltä. Olin 5 kuukautta työttömänä. Kuukausi, kuukautta. Tämä on si-sana, kuten aiemmin sana uusi. Kuukausi, kuukautta, kuukaude. Kuukauden, kuukauteen, kuukaudessa, kuukaudesta, kuukaudella ja niin edelleen. Muistatko vielä, mitä muita si-loppuisia sanoja suomen kielessä on? Esimerkiksi käsi, reisi, susi, tosi, vesi, viisi, vuosi, uusi. Olin 5 kuukautta työttömänä. Työtön, työttömänä. Ton, tön loppuiset sanat voivat olla adjektiiveja tai substantiiveja. Esimerkiksi sana työtön voi olla sekä adjektiivi että substantiivi. Kun työtön sanaan lisätään päätteitä, tapahtuu seuraavaa. Partitiivi ei aiheuta muutosta sanan muotoon. Sen sijaan vartalossa tapahtuu muutoksia, kun sinne lisätään pääte. Sanavartalo on työttömä. Työttömän, työttömään, työttömässä, työttömästä, työttömällä ja niin edelleen. Muita tämän tyyppisiä sanoja ovat esimerkiksi ajaton, asunnoton, koditon, rahaton, yötön. Olin 5 kuukautta työttömänä ja tuntuu, että nyt olen ottanut suuren askeleen kohti parempaa tulevaisuutta. Suuri, suuren. Suuri on vanha i-sana ja se taipuu kuten sana pieni aikaisemmin tässä videossa. Eli i muuttuu eeksi. Suuri, suurta, suure. Suuren, suureen, suuressa, suuresta, suurella. Ja kerrataan vielä muita tähän sanaryhmään kuuluvia sanoja. Kieli, meri, pieni, sieni, veri. Olen ottanut suuren askeleen.
Askeleen sanan perusmuoto on askel ja se on el-loppuinen sana. Huomaa, että partitiivissa ei tapahdu muutosta askel askelta. Sanavartalo askelee, 2 eetä. Askeleen, askeleeseen, askeleessa, askeleesta, askeleella ja niin edelleen. Muita samalla tavalla taipuvia sanoja ovat esimerkiksi kyynel sekä myös sanat joutsen, manner ja sammal, vaikka ne päättyvät eri kirjaimiin. Olen ottanut suuren askeleen kohti parempaa tulevaisuutta. Tulevaisuus. Tulevaisuutta. Tämä on uus-loppuinen sana. Perusmuoto tulevaisuus, partitiivi tulevaisuutta ja vartalo on tulevaisuude. Tulevaisuuden, tulevaisuuteen, tulevaisuudessa, tulevaisuudesta, tulevaisuudella ja niin edelleen. Huomaa, että mihin muodossa on vahva astevaihtelu. Tulevaisuuteen. Muita tällaisia sanoja ovat esimerkiksi kauneus, rakkaus, raskaus, rikkaus, sairaus, salaisuus, ystävyys. Kuten näet, tähän sanatyyppiin kuuluu myös muita sanoja kuin vain uus-loppuisia, eli myös sellaisia, joiden lopussa on vokaali plus us. Seuraavaksi luetaan koko teksti ja tehdään siihen liittyvät 10 tehtävää. Suosittelen, että kirjoitat vastaukset. Mutta ensin kuuntele ja lue. Iltapäivällä vastaanottohuoneeseen tulee potilas, joka on menossa laboratoriokokeeseen. Potilas näyttää ensin henkilökortin. Varmistan, että hän ymmärtää kaiken. Ehdimme jutella pienen hetken ja sen jälkeen ohjaan hänet laboratorioon, jossa toinen hoitaja ottaa verinäytteen. Viimeistelen vielä merkinnän tietokoneella ja käyn Annen kanssa lyhyellä kahvitauolla ennen seuraavaa potilasta. Olen todella iloinen uudesta työstäni Suomessa. Olin 5 kuukautta työttömänä ja tuntuu, että nyt olen ottanut ison askeleen kohti parempaa tulevaisuutta. Jatketaan sitten kysymyksillä. Seuraavaksi 10 kysymystä. Suosittelen, että pidät vastaukset lyhyinä, jotta voit keskittyä sanatyypin oikeaan kirjoitusmuotoon. Numero 1. Mihin potilas tulee? Mihin potilas tulee? Vastaanottohuoneeseen. Vastaanottohuoneeseen. Numero 2. Mihin potilas on menossa? Mihin potilas on menossa? Laboratoriokokeeseen. Laboratoriokokeeseen. Numero 3. Mitä potilas näyttää hoitajalle? Mitä potilas näyttää hoitajalle? Henkilökortin. Henkilökortin. Numero 4. Mitä hoitaja haluaa varmistaa? Mitä hoitaja haluaa varmistaa? Hän haluaa varmistaa, että potilas ymmärtää kaiken. Hän haluaa varmistaa, että potilas ymmärtää kaiken. Numero 5. Kuinka kauan he ehtivät jutella? Kuinka kauan he ehtivät jutella? Pienen hetken. Pienen hetken. Minkä toinen hoitaja ottaa? Minkä toinen hoitaja ottaa? Verinäytteen. Verinäytteen.
Numero 7. Kenen kanssa hän käy lyhyellä tauolla? Kenen kanssa hän käy lyhyellä tauolla? Annen. Annen. Numero 8. Mistä hän on todella iloinen? Mistä hän on todella iloinen? Hänen uudesta työstään Suomessa. Hänen uudesta työstään Suomessa. Numero 9. Miksi hän mainitsee 5 kuukautta? Miksi hän mainitsee 5 kuukautta? Hän oli 5 kuukautta työttömänä. Hän oli 5 kuukautta työttömänä. Numero 10. Mitä kohti hän on mielestään menossa? Mitä kohti hän on mielestään menossa? Kohti parempaa tulevaisuutta. Kohti parempaa tulevaisuutta. Tässä vielä yhteenveto tämän videon sanatyypeistä. Paina paussia, jos haluat tutustua taulukkoon tarkemmin. Onko sinulla kysymyksiä sanatyypeistä? Kerro ne kommenteissa. Kiitos paljon, että katsoit ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Nähdään pian.